voit valita itseäsi kiinnostavan kokonaisuuden tai katsoa kaikki osat peräkkäin. Tämän osion tavoitteena on: ymmärrät, mitä tarkoitetaan kestokatedrilla, osaat erottaa kestokatedrin muista katedreista, osaat valita tarkoituksenmukaisemman kestokatedrin potilaalle, malli, koko ja materiaali huomioiden, ja löydät tarpeelliset merkinnät pakkauksesta ja katedrista. Kestokatedrilla tarkoitetaan nestetäytteisellä ballongilla varustettua ohutta putkea. Se asetetaan virtsarakkoon, virtsaputken kautta ja yhdistetään keräyspussiin. Yhdessä nämä muodostavat suljetun systeemin. Kestokatedrin koko, materiaali ja malli valitaan käyttötarkoituksen mukaan. Tarkoituksena on valita mahdollisimman pieniaukkoinen katedri virtsarakon kaulan ja virtsaputken vaurioitumisen riskin pienentämiseksi. Kestokatedrin koko ilmoitetaan CH-arvona, joka kertoo katedrin ympärysmitan. Kestokatedrit ovat kooltaan CH10-18. Katedrimateriaaleina suositellaan täyssilikoni, silikonipäällysteisiä tai hydrogeelipinnoitettuja kestokatedreja. Lateksikatedrit ovat tarkoitettu vain lyhytaikaiseen käyttöön. Kestokatedrin kärki voi olla suora tai käyrä. Ensisijaisesti käytetään suorakärkistä eli nelaton mallista katedria. Vaikeasti katedroitavilla miehillä voidaan käyttää käyräkärkistä eli tieman mallista katedria. Katedrointia voi vaikeuttaa esimerkiksi suurentunut eturauhanen tai erilaiset virtsaputken ahtaumat. Tiemankärkinen kestokatedri on tarkoitettu ainoastaan lyhytaikaiseen käyttöön. Kestokatedri pysyy rakossa sen päässä olevan nestetäytteisen ballongin avulla. Ballonki täytetään valmistajan ohjeen mukaisesti. Liian suuri tai pieni täyttömäärä voi aiheuttaa rakon alueen kramppeja tai ohivuotoa. Katedria poistaessa ballongin tulee antaa tyhjentyä omalla paineellaan. Tällöin ballonki ei muodosta harjannetta, joka vaikeuttaisi katedrin poistoa tai vaurioittaisi virtsaputkea. Kestokatedreja isompia katedreja ovat huuhtelukatedrit. Ne ovat yleensä kokoa CH20-24 ja sen vuoksi ne eivät sovellu pitkäaikaiseen käyttöön. Huuhtelukatedreja käytetään esimerkiksi toimenpiteen jälkeen tai verivirtsaisuuden hoidossa. Tämän osion tavoitteena on: osaat toimia aseptisesti kestokatedria asettaessa, osaat kerätä kestokatedrin asettamiseen tarvittavan välineistön, osaat asettaa kestokatedrin huomioiden potilaan ohjauksen ja toimenpiteen dokumentoinnin. Tunnista potilas, huomioi allergiat puuduteaineille tai katedrimateriaaleille, huolehdi intimiteettisuojasta, käy läpi potilaan kanssa tuleva toimenpide, varaa saataville katedroinnissa tarvittavat välineet. Desinfioi kädet ennen välineiden keräämistä ja käsineiden pukemista sekä katedroinnin jälkeen. Aseta kestokatedri aseptisesti steriileillä suojakäsineillä tai steriilillä välineillä. Kestokatedroinnissa tulisi olla avustaja aseptiikan varmistamiseksi. Aseptiikalla tarkoitetaan toimia, joilla pyritään estämään potilaan omien ja ympäristöstä tulevien mikrobien aiheuttamat tulehdukset. Kestokatedroinnissa tarvittavat steriilit välineet. Käsineet ja beangit, halkioliina, pesutaitokset, liuoskuppi, pesuneste, puuduteaine, esimerkiksi 2% ksylokain geeli,
ballongin täyttöneste, esimerkiksi 10% glyseroli. Kestokatetri. Lisäksi tarvitaan vuodessuoja, virtsankeräyspussi sekä katetrin kiinnittämiseen kiinnitysväline. Kerro potilaalle aina toimenpiteen edetessä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Suojaa genitaalialue halkioliinalla. Esinahka vedetään taakse ennen pesua, mikäli mahdollista. Puhdista virtsaputken suu virtsaputkesta poispäin vievällä liikkeellä. Puuduta virtsaputki vähintään yhdellä ruiskullisella puuduteainetta. Tartu steriilillä välineellä katetriin. Liukasta katetri toisella ruiskullisella puuduteainetta. Anna puudutteen vaikuttaa 3-5 minuutin ajan. Vie katetri rauhallisesti virtsaputkea pitkin rakkoon. Kun katetri on rakossa, virtsaa alkaa valumaan katetrista. Vie katetria vielä hieman pidemmälle rakkoon. Huomioi, että puudutekeeli voi hidastaa virtsan valumista aluksi. Yhdistä katetri virtsapussiin. Täytä ballonki valmistajan ohjeiden mukaisesti. Kipu ballonkia täyttäessä kertoo ballongin väärästä sijainnista. Aseta esinahka takaisin paikoilleen parafimoosin ehkäisemiseksi. Ohjaa potilasta päivittäiseen peseytymiseen katetrin tyven, ulkopinnan, esinahan ja peräaukon alueella. Kiinnitä kestokatetri iholle. Aseta katetripussi rakkotason alapuolelle. Dokumentoi kestokatetrin asettaminen huolellisesti. Kirjaa katetroinnin syy, katetrin asettamisen päivämäärä ja kellonaika, katetrin asettajan nimi, katetrin koko, malli ja materiaali, ballongin täyttömäärä, virtsan väri ja määrä, katetrointiyritysten määrä, mahdolliset ongelmat sekä kokeillut tuotteet. Tämän osion tavoitteena on: ymmärrät kestokatetrin kiinnittämisen merkityksen ongelmien ehkäisyssä. Osaat kiinnittää kestokatetrin iholle oikein. Kestokatetrin ja virtsankeräyspussin oikealla kiinnittämisellä pyritään ehkäisemään katetrin aiheuttamia haittoja. Näitä ovat esimerkiksi liiallinen veto virtsarakon kaulaan, katetrin irtoaminen, kudosten vaurioituminen ja erilaiset tulehdukset sekä potilaalle aiheutuva epämukavuus ja kipu. Kestokatetri ja virtsankeräyspussi voidaan kiinnittää iholle teipillä, reiden ympärille asetettavalla nauhalla, reisipussin kiinnitystaskulla tai tähän käyttöön kehitetyllä kiinnitystuotteella. Miehillä kestokatetri kiinnitetään alavatsalle katetriletkun asettuessa loivaksi kaareksi kohti reisiluuta. Näin varmistetaan esteetön virtsan kulku sekä ehkäistään rakon venyttyminen ja erilaiset vauriot. Naisilla kestokatetrin kiinnitys tapahtuu reiteen. Toisin kuin miehillä,
katetriletku asetetaan kulkemaan housun lahkeesta. Näin estetään virtsaputkeen tuleva veto. Katetria käsiteltäessä tulee aina huolehtia hyvästä hygieniasta ja tyhjennyshanan kontaminoitumista tulee välttää. Tyhjennyshana asetetaan sille tarkoitettuun kohtaan katetripussissa. Katetriletkua ei tule tarpeettomasti irrottaa katetripussista. Katetripussi asetetaan aina rakkotasan alapuolelle, jotta virtsa valuu vapaasti pussiin. Tämän osion tavoitteena on: tunnistat erilaiset kestokatetrin pussin näytteenottoportit. Osaat ottaa virtsanäytteen tarvittavilla välineillä näytteenottoportista aseptisesti, rikkomatta suljettua systeemiä. Kestokatetrista otetaan virtsanäyte aina näytteenottoporttia käyttäen. Näytteenottoportti on katetripussin letkun yläosassa oleva punainen tai sininen alue. Punainen on tarkoitettu neulottomaan näytteenottoon, ja sininen näytteenotto on ruiskun ja neulan avulla. Suljettu systeemi tulee säilyttää, eli virtsapussia ei tule irrottaa katetrista näytteenottoa varten. Katetri suositellaan vaihdettavaksi ennen näytteenottoa, jossa on ollut paikallaan yli 7 vuorokautta. Näytteenottoa varten tarvitaan tehdaspuhtaat käsineet, käsidesi, näytteenottopurkki ja putket, ruisku ja tarvittaessa neula, puhdistuslappu, katetriletkun sulkija tai muu sopiva väline sekä laboratorionäytetarrat. Kädet desinfioidaan aina ennen ja jälkeen katetrin käsittelyn. Näyte otetaan tehdaspuhtailla suojakäsineillä. Potilasta ohjataan virtsanäytteenottoon liittyen. Katetri suljetaan katetriletkun sulkijalla tai muulla siihen sopivalla välineellä. Katetrin tulee olla suljettuna 1,5 tunnista 4 tuntiin ennen näytteenottoa. Ohjaa potilasta ilmoittamaan virtsahädän tunteesta katetrin ollessa suljettuna. Näytteenottoportti puhdistetaan 80% alkoholiliuoksella ja annetaan kuivahtaa. Neulatonta näytteenottoporttia käyttäessä ruisku lävistetään punaisesta näytteenottoportista. Käyttäessä sinistä näytteenottoporttia virtsanäyte otetaan ruiskun ja neulan avulla. Tämän jälkeen avataan letkun sulkija. Virtsan annetaan valua hieman ohi ja suljetaan letku uudelleen näytteenottoportin alapuolelta. Näyte vedetään ruiskuun. Laitetaan näytteenotto purkkiin. Ja siitä edelleen näytteenotto putkiin. Näytteenottoputkiin kiinnitetään näytetarrat.